Kylläpä ottaa läheltä. Ei noin läheltä kärsi kyllä ottaakaan. Näin tässä puhelimella kuvailen, niin tuota... Joo, okei, herätyskello kanssa herääpää tuossa, niin tuota... Eilen kahtelin tuota Facebookia, niin siellä aina kaikkia ryhmiä tulee seurattua. Ei oikeastaan Facebookia itse en sillä oikeastaan, että ei tuu sinne juuri päivitettyä eikä mitään, niin tuota... Siinä oli sitten tuossa paikallisessa puskaradiossa oli, että myydään tuota juuri lingottua hunajaa. Ja mulle tuli sitten ajatuksena mieleen, kun mukulatkin monta kertaa aina, tai ei nyt monta kertaa, mutta joskus tuossa niin kuin viime talven aikaakin, niin oli semmoinen tilanne, että jos oli niin kuin kurkku vähän kippeä tai semmoinen lenssunen olo, niin että olisiko hunajaa, että voisi laittaa teen sekkaan. Ja mä oon aina joutunut niille sanomaan, että kun ei ole. Että kun ei ole tullut ostettua sitä hunajaa. Se on aika kallista tuo hunaja tulla niin kuin kaupoissa. Niin. Siitä sitten huomasin, että joku oli laittanut ilmoituksen siihen, että justiin lingottua hunajaa, paikallishunajata. Ja no mä sitten soitin, kun oli puhelinnumero, että voisiko sitä tulla ostamaan purnukalliseen. Että sekin oli kympin purkki, mutta se on kuitenkin niin se on paikallishunajaa ja näin poispäin. Niin mä näin sen, että se nyt ei niin kallista ole kuitenkaan, että se on varmuudella luomua. Tai niin mä ainakin epäilin. Ja sille kävi, että tänään 9:30 aikaa on nooto ja tuota, mä voin pari purkkia ostaa sitä, niin. Tuossahan sitä nyt sitten on. Tuota hunajaa pari purnukkata. Että tuota... Mä en tiedä, onko nää purkit semmosia, mitä saa tilattua jostain, tota, niin, että näitä voi käyttää kaikki tämmöset lähihunajan tuottajat, mutta... Kuitenkin. Mennään tuohon sisälle kohta maistamaan. Mut se on vielä pakko kertoa tähän. Mä ajoin siihen pihaan, niin mä en oo koskaan nähnyt niin paljon. Oli ne sitten, ne oli varmaan niitä mehiläisiä, mutta semmosia ampiaisen näköisiä. Niin tuota, mä soitin sille ukolle, että mä en uskolla tulla autosta pihalle. Että tuu tänne autoon tekee mitä kauppoja. Ja se käveli sieltä niiden purnukoiden kanssa ja tosiaan tuli sitten tuohon auto ovelle. Että sen verran uskolsin avata, mutta siellä niitä hunajan tekoa, niitä semmosia poisia laatikoita siinä autotallin oven edustalla niin kuin pinossa. Niin siinä oli niin paljon niitä mehiläisiä oli siinä pörräs siinä niiden kimpussa, että tosiaan kun mä ajoin siihen, niin mä heti katsoin, että miten missään tapauksessa mä en nouse tästä autosta ulos. Mutta se ukko käveli, ne on varmaan tottunut siihen. Mä sanoin, että eikö nuo pistä sinua. Että tuota, ne sanoi, että kyllä ne varmaan pistää, mutta kun pitää se puku päällä niitä mennä tuonne tonkimaan niitä. Niin. Mutta ei lässytellä sen pitempään, niin lähdetään maistamaan, miltä tuo maistuu. No kyllä. Otetaanpa tuosta lusikka ja... Maistetaanpas, että miltä se maistuu vähän. Se sanoo, että laita toinen pakkaseen siksi aikaa, kun toinen on käytetty. Suomalainen lähihunaja on puhdas kotimainen luonnontuote, joka mehiläiset ovat valmistaneet kukkien medestä. Ja mehiläishoitaja on kerännyt tarhaltaan. Hunajaa voi nauttia sellaisena ja sillä saa vähäkalorista makeutta ruokiin, juomiin, leivonnaisiin. Hunaja sopii myös mainiosti säilyntään. Suomalaisen lähihunajan käyttö edistää suomalaisen luonnon hyvinvointia ja monimuotoisuutta. Mehiläiset ovat pesän lähialueen tärkeimmät ja tehokkaammat kasvien pölyttäjät, joiden ansiosta mesikasvien sato paranee niin määrältään kuin laadultaankin. Vain yli 1-vuotiaille. No katsotaanpas. Kyllä aika juokseva alusta tavalta on ja tuoksuu. Mä en voi oikeastaan tässä kipata tätä millään tavalla, koska tää tulee tätä heti. Tää on niin löysän tuntusta, kattokaapas. Katsotaanpas. Tämmöstä kanssa on tuo kaupahunajakin, en mä sitä lähde kyllä moittimaan, mutta tota, mä otan tästä tälleen vähän sen maistan, niin. No, nyt sitä valluu siitä.
En kyllä yhtään, kyllä nyt täytyy, kyllä se pitää sanoa, että on kyllä tosi hyvää ja semmoisen niin jotenkin semmoisen luonnollisen makean makusta. Mä en kyllä pysty millään tavalla tätä niin kuin, en mä nyt osaa kehua enkä mitään, kun mä en oikein, ei ole semmoista vertauspohjaa, mutta on todella hyvää makusta. En vittele samalla lusikalla tota lisää ottaa, mutta kyllä mä sanoisin, että tämmöistä hunajaa, niin eihän tätä nyt pelkästään silloin kannata käyttää, jos on jotakin lunssaa tai muuta liikenteessä, vaan tätähän kannattaa vaikka ilta tehdä laittaa lusikallinen. Mä sanoin tuolle ukolle, että onko sulla tää hunajaa, että teet sä ensi kesänä tää lisää, että jos mä tuun taas ostamaan, niin sanoit, että kyllä hänellä sitä on ja kyllä sitä löytyy sitten myöhemmin syksylläkin vielä, niin en tiedä, jos ostelis siltä vähän vielä lisääkin tätä. 450 rammaa yhdessä pöntössä. Mutta kiitos kun katsoit videon ja seuraavaan kertaan taas sitten. Kyllä se oli melkoinen koettelemus. Kyllä se ukko nauroi mulle, kun mä sanoin, että mä en nouse autosta. No niin, hei.